jalkapallo on tällä hetkellä aika isossa nosteessa ja siksi me tultiin kuvaamaan tänne musiikkivideota, jossa me fiilistellään EM-kisojen aloitusta ja saatiin tänne hyvin avustajakin sitten pelaamaan jalkapalloa. Parasta on se, että mä itse tällä hetkellä fiilistelen myös tosi paljon fudista, niin pääsin tänne kentälle. Mä oon vähän kateellinen meidän avustajille tällä hetkellä, että pääsee kohta pelaamaan peliä tässä. Niin. Ihanaa, kun ollaan saatu heitä tänne. Toivottavasti heitä mahdollisimman paljon näkyy tässä videossa, koska... Kattokaa nyt! It's gonna be good! Onhan sen aika koskettava asia, että nyt vihdoin ja viimein ulkoajat on päässyt kisoihin ja että nyt täällä on sitten myös tulevat huuhkajat ja helmarit. Pakko sanoa kyllä, että täällä Vantaalla on tosi hyvin toiminut kaikki asiat. Että olen ihan tyytyväinen siitä, että tultiin kuvaamaan tänne. Monesti aina asiat ja niiden toimivuuden huomaa vasta sitten, kun asiat ei toimi. Haastavinta musiikkivideon tekemisessä on se, että ei lähde liikaa fokusoitumaan johonkin yhteen tiettyyn hetkeen niin kuin moneksi kymmeneksi minuutiksi, vaan ymmärtää, että täytyy mennä eteenpäin ja että editissä se sitten luodaan semmoinen taika siihen musiikkivideon ympärille, että se toimii. No, lopputulos tulee olemaan tunteikas. Sitten tulee semmoinen tunnepläjäys. Hei, mä haluaisin lähettää vantaalaisille sellaisia kesäterveisiä, että no ihanaa kesää ja nyt nautiskellaan, kun on tätä aurinkoakin meille suotu. Ja sitten, että voisiko joku kertoa mulle vaikka Instagramissa, että jos tänä vuonna on kaljakellunta, niin mä haluan osallistua.